Joo, tässä taas. Hieman katselin uutisia. Nähtävästi nyt, kun vaalit on tulossa, niin vasemmistoliitto päättää nostaa hieman ääntänsä, että mites tällä, että Anne Kontula, tätä vasemmistoliiton edustaja, joka, että rikas tuhoaa ympäristöä köyhää enemmän. No, tavallaan totta, onhan siinä ihmiset haluaa rikastua, että saisi resursseja. Mieluusti suomalainen unelmahan se oma kotitalo järven rannalta ja niin poispäin. Siinä, ja sehän syö paljon resursseja, ei siinä mitään, että jos sä asut kaukana, niin autoilua ja muuta ja niin poispäin. Samoin rakennuttaa se paikka, sillä se ylläpito ja kaikki muu, hankitko paljon perhettä tai muuta. Tietysti kannattaisi hankkia, että veronmaksajia tulisi, mutta se on vähän toinen juttu. Tässä sanoin, että pitäisi tehdä radikaaleja muutoksia, että tämä pallo elinkelpoisena. Eli tässä yritetään nyt tehdä ilmastovaalia tästä koko jutusta, mutta mä en ole ihan varma, että miten sitä sanoin, että tässä sanotaan, että muutokset on pantava varakkaiden maksettavaksi, ei köyhien. Että no, rikkaat ja muuta, että miten tässä komentoketju menee tässä, tai kommenttiketjussa siis, että no, rikkaiden hiilipäästöt on huomattavasti köyhää suurempia. Siinä on myös taustalla se tietynlainen, ihmisellä on niinku se perusjuttu, mikä oli tutkittu, halu rikastua, saada resursseja ja muuta. Se on ihan normaalia. Sitten oli havaittu, että oliko se, mikä se, mä en muista sitä tutkimusta, että mille tasolle piti omaisuuden nousta. Että ihminen, okei, nyt on tyytyväinen, nyt voin huolehtia, alkaa huolehtia ympäristöstä enemmän. Tämä on ihan fakta, joka oli tutkittu, kun katsottiin, mitä siinä on. Ja jos tätä oikeasti tutkisi, niin eikö maahanmuutto, jos Suomeen muuttaa ihmisiä, täällä ihmisen ylläpito on hemmetin kallista, koska hei, tämä on puolet vuodesta elinkelvoton. Tarvitaan energiaa, että me pystytään elämään mukavasti. Ja resursseja. Niin kuin sanoin, täällä on hemmetin kylmä. Ja pimeätä. Vaatii valoa, lämmitystä. Jossain eteläisemmässä maassa ei tarvi sellaisia määriä energiaa, että ylläpito toimii. Täällä tarvii säilyttää ruoat pitkästä aikaa. Täytyy tuoda ehkä ruokia, että pystytään elämään. Se vaatii resursseja. Puhumattakaan siinä, että tässä voisi helposti, niin kuin jos ilmastonmuutos, eikö tämä niin kuin maahanmuuttoakin vastaa, olisi siitä, että ei ihmisiä tänne lisää, koska ne kuluttaa kumminkin paljon resursseja, vaikka ne olisi köyhiä, meidän ruokittava ja suojattava ne. Se vie resursseja, ymmärrätkö? Ja että tämä ei välttämättä toimisi ehkä niin hyvin vaalipuheena, mutta no, hän herätti vähän huomiota aiemminkin, että ilmasto, mutta se on luokkakysymys, että kenelle annetaan oikeus autoiluun, sanotaan, että kenellä pitäisi olla oikeus yksityisautoille, syrjäseudulla asuvaan liikuntavammaisella vai sillä, jolla on varaa sähköautoiluun ja muihin päästökompensointiin. Jos sä yrität, okei, oletetaan, että sä alat ajaa tuollaista läpi. Tämä lisää melkoisen byrokratia viidakon, että millä tavalla, mitkä ihmisillä on oikeus ajaa niin kuin autolla jossain alueella. Niin kuin, mitä sä teet? Ja mitä sitten, jos ne päättää, että okei, mulla ei ole oikeus ajaa, mä pyydän vaimoa ajamaan tytärtä tai muita, ja hänellä on parempi, enemmän oikeutta ajaa autolla ja muita. Tähän lisäisi aika paljon tätä tehottomuutta, ja lopettaisiko se autolla ajelua? Vähän epäilen sitä. Tietenkin sä voi sitten tehdä, mitä Ranskassa yritettiin, nostettiin polttoaineveroja ja muita. Okei, miten se tapahtui? Siellä se presidentti melkein, Macron, lensi melkein pois vallasta, koska kansa rupesi suuttumaan siitä, että se on liian korkeana tämä autoverotus, tai auton polttoainevero, ja lähti kadulle. Keltaliivit edelleenkin vähän, on siellä vähän ikävällä tuulella, ja se alkaa muuttua vähän rumemmaksi juttu. Eli mä en ole ihan varma, kannattaisiko tätä ehdottaa siinä, että nostetaan ajoneuvoveroa. Joo, sä voit lentää sitten saman tien pois vallasta. Eli mä en usko, että kovinkaan moni muu puolue lähtee hirmuisesti tätä tukemaan. Voihan sitä ehkä vähän nostaa sitä veroa, mutta en nyt tiedä, onnistuuko se pitkässä juoksussa kovin paljon. Eli tämäkin on vähän niin kuin mielenkiintoisempi ajatus, joka, no, niin. Mutta tämä on nähtävästi tietynlainen vaalijuttu tulossa, niin ne yrittää nyt siinä, miten, no, yritetään rakentaa oma utopia, niin kuin tässäkin jotkut kommentoi vähän vastaan, että pitäisi pelastaa ilmastoja. Tässä oli, miten se sanoi, kokoomuksen edustaja sanoi, että vasemmistolaisessa ajatuksessa kytketään ilmaston pelastajien yhteiskunnallisiin arvoihin ja muihin. Mutta kumminkin, vasemmisto, no, en tiedä, mitä pitäisi sanoa.
Vasemmista on joitain hyviä asioita, niin kuin epätasa-arvoisuus ja muu. Jos se menee liiallisuuksiin, niin silloin tulee ongelmia yhteiskunnassa. Köyhiä on niin paljon, että mulla ei ole rahaa, mä haluan jotain. Mä en yksinkertaisesti pysty elämään, tai mulla ei mahdollisuuksia tulevaisuuteen. Pistetään kaikki uusi jako. Tätä on tapahtunut historiassa ties kuinka monta kertaa. Eli tämä on se, jos kuilu rikkaiden ja köyhien välillä tulee liian suureksi ja näkyväksi, niin sitten hommasta voi tulla hyvin niin kuin väkivaltainen. Kunnes homma on taas jaettu uudestaan ja sitten katsotaan taas, että tämä homma jatkuu tässä vähän aikaa. Eli tämä on niin kuin sanoin, vasemmisto on vähän niin kuin, no, vaalikarjaa yrittää ajaa, mutta mä en ole ihan varma, että yrittääkö se ajaa nyt sen jyrkänteeltä alas. Koska tästä tulee vähän sellainen mielikuva, että sä yrität tehdä köyhiä enemmän. Okei, jos sä lähdet verottamaan ihmisiä, ja rikkaat, ne todella rikkaat, niitä ei ole Suomessa paljon, ja vaikka sä laittaisit 100% veroja, niin ei siltäkään kata valtion menoja. Ja jos ne yrität tällaista laittaa, ne häipyy maasta. Ehkä on ne suurimmat rikkaat. Suomessa ne osa ne pystyisi, niin kuin Wahlroos. Se jatkotyyppi häipyisi kanssa, että no, missä se nyt seilaakin, tai missä sen rahat menee, se mua kuitenkin kiinnostaisi. Eli jos sä yrität verottaa rikkaita, ne kyllä löytää keinonsa siirtää rahansa turvaan ennen kuin sä saa sen mitään lakia voimaan. Okei, jos sä verotat keskiluokkaa, sä voit verottaa tiettyyn pisteeseen asti, sit se voi lähteä kadulle. Jos se ei lähde kadulle, niin se katsoo, että okei, mä en pysty enää tekemään rahaa. Jos sä laitat jonkun tietyn rajan, niin katsoo, että okei, mä vähennän työtunteet, mä jään tuon rahaa alle, että mulle jää enemmän rahaa käteen. Vaikka se tienaisi enemmän, mutta jos vero on tietynlainen, mä teen vähemmän tunteja, mä saan enemmän rahaa käteen verojen jälkeen. Okei, takula ihmiset tekee niin. Ja jos ne ei mitään muista, niin silloin ne tekee. Ja sitten, missä sä sitten saat tuloja? Eli tää on vähän niin kuin, en ole ihan varma, että toimiiko nämä kaikki ideat, mitä sä ehdottelet niin hyvin kuin kuvittelet. Eli no, tässä tapauksessa vasemmistolla on niin kuin tää vaalijuttu. Ja voihan tää osa ihmisistä vetoaa. Mä oon köyhä, niin mä haluan lisää rahaa. Vasemmisto lupaa, että se saa sitä. Niin, mikäpäs siinä. Tässä vaan tulee ongelma, että miten kauan se pystyy toimimaan. Venezuelahan on vähän ääriesimerkkiä. No, ehkä kannattaisi katsoa Kreikka. Sielläkin luvattiin, että kyllä rahaa kaikille, kyllä te saatte, selviätte kyllä. Se oli vaan velkarahaa. Suomenkin valtion velka on kasvanut tässä viimeisten vuosien aikana aikamoisesti. Mekin kaksinkertaistunut. No, onko se kaksinkertaista? Riippuu tietysti, mikä vaihe siinä oli, mutta ei tämä nyt kovin hyvältä näytä. Eli tämäkin nyt voi jäätää vasemmistoliiton, että rikkaat kuormittaa ympäristöä enemmän kuin köyhät, niin se on fakta. Mutta kaikki haluaa rikkaaksi. Minkä sä luulet, että Eurooppa haluaa ihmisiä, minkä sä takia luulet, ihmiset haluaa vain työtä ja rahaa, että ne pystyis tulemaan rikkaiksi. Vasta sen jälkeen, kun on rikas, ne alkaa huolestua ympäristöstä ja muista ihmisistä, kun sitten kun on varaa huolestua niistä. Tämä on ihmisyyttä, hei, herätys. No, mutta eiköhän tästä nyt vasemmisto saa jotain ääniä, kun se, no, lupaa rahaa ihmisille. Sehän siinä on. Tässä kaikki. Jatkoja.